Kai tämä nyt on vaan hyvä idea. Oh. Me ollaan taas Kouvolassa. Täällä on taas hyvin rauhallista. Kouvolin. Ei kukka kettänyt kahaa. Meillä pitäisi 12 alkaa show. Tuolla oli vissiin 3 ihmistä. Plus henkilökunta. Saa nähdä. Ehkä me aloitetaankin. Se olisi päivä numero 2 Kouvolassa tartannut ja nyt on käyty musakaupassa, kun se menee 2 kiinni, niin piti sinne ennättää ensimmäisenä ja nyt me lähdetään syömään. Mä kävin ostamassa musaliikkeestä pakollisen. Tuonne mikrofoniteline. Näette myöhemmin, että miksi. Mikä oli? Lentomäki päivä. Kai tämä nyt on vaan hyvä idea. Mahtava idea. Tämä on ainakin tuosta pienemmästä leiskautta. Niin ilman suksia. Persemäki. Niin, muutama lasku oli kielletty, mutta perseellä pääsi. Joo, siis täällähän me tykätään hengailla niinku päivisi. Yleensä aina. Kymble! Aika mahtava aurinkonpaiste löytyy. Jää jostakin kiinni. Pidä huivista kiinni. Tatjana. On hyvä ilma. Tykö pysyis vaan? Pysyis. Kuka te sieltä kulkii? Nyt mennään pyhiinpäin. Meillä on tänään bänditreenit. Joo, siis reenejä äänittää, jos mahdollista, niin joo, ei illalla vaan nyt. Unboxing on nyt. Unboxausvideo! Älytöntä! Unboxataan koet M:n tämmönen tota noin. Niin. Mitäs täältä löytyy? Täältä löytyy. Niin mä otan sulle siihen. Siinä se nyt on. Jos joku ei tiedä mikä on sielu, niin sielu on tollanen. Niitä löytyy myös Kouvolan musiikista. 3,5 euroa kappale. Tämmönen möykky meillä jokaisella on sisällä. Toisella se on vähän mustempi. Ja jonain päivänä se levii käsiin. Se on myös semmonen vähän hiiltä. Katapa, mulla onkin tämmönen metallinen, kun sulla oli semmonen muovinen paska. Taitaa mulla tossa nykymallissa olla kuullut tuo. Mulla on kuule kaikkia näitä malleja.
Tome on siis käyttänyt viikonlopun keikkapalkkansa hankkeekseen itselle uuden mikkitelineen. Ja kaksi paria kapuloita. Ei oo huono deal. Miksi sulla on uusi mikkiteline? Siksi koska musta tuli rapper. Ei rapper vaan rapper. Tuomo aloittaa tänään. Että on smoothie, Milloin sulla on viimeksi ollut laulumikki näillä keikoilla? Se oli varmaan kuule jotain 9G5. Oli se sulla meilläkin silloin, jos kun veettiin sitä Kaskadaa. Se on ollut varmaan joskus 2007 tai 2008. Mä veikkaan sitten 9. Joo, 9. Sovitaan näin. Tomehan on esiintynyt muun muassa tuolla Hulluporo-areenalla räpäätän kuin Mielipuoli. Aha. Ja nyt Mielipuolinen räppäys jatkuu. Mutta sä siirryt tuonne Suomi-räpin maailmaan, mistä mä olen tyylinvaihdus. No kun kaverit pakotti. Ei meillä oo yhtään ulkolaista räppibiisi. On niitä muutama. Työkaverit lähetti. Siinä on saunan raikas Mikko. Jee, yeah. No niin, nyt se lähtee. Skipi the veina. Mitäs me pelhaamme tänne? Ei voi ole näin. Onko nämä tämän päivän pelhauslista? Mitä täällä lukee? Green. Vesi, pisara, loistaa sun iholla, kun katon sua, en tiedä miten päin olla. Tää on siitä samasta. Eikö niin sä et ollut siinä? Huhhuh. Se oli ihan helvettinen tuli. Se oli pianokirja, Kuulostaa joltain, mitä saa Haaparannalta kaupasta, joka hakee ruokaa. Et ihan tiedä, onko se niinku maitoa vai mitä se on. Finmex. Parta jääs. No aivan jääs. Se muuta. Ihan. No ei mitään. Nyt on tuotantopaketissa. Lähdetään huomenna kotiin. Yhdistelmä on valmiina. Ennä ei puutu kuin unet ja aamupala ja se on siinä. No niin. Minä syön aamupalalla puuroa. Kova ei. Kova ei. Se on osmoosis. Kunnollakin. Lähdetään nukkua. Heippa. No.